Tänään kokeillaan tuota imuroppausta semmoisella alkeellisella rännivirityksellä. Katsotaan, että miten se ajo toimii. Jaksaako se imuroppain nostaa ylipäätään. No niin, ejektori on tuolla ja pumppua tankkaillaan tuolla ja tuosta tulee paineletku. Menee näin. Ja ejektoriputki tulee täältä sitten ja se menee tämmöiseen meidän mahdottoman hienoon viritelmään. Laitetaan siihen tuo peräpää ja katsotaan miltä se näyttää. Tuosta pintamasta tuskin vielä mitään kultaa tulee, niin ei ole niin väliksi vielä. Katsotaan nyt vaan, että se systeemi pelaa ja se jaksaa nostaa ja ylipäätään minkä näköistä maamäärää se siirtää. Herkästi mennä tukkaan. Koetapa syöttää vähän. Ollaan nyt tässä jonkun aikaa ajettu imurooppaita shapebankeria. Meillä kävi tässä, oli mukana myös se, joka hitsasi sen kanssa ja minä suunnittelijana. Tulee vähän nyt katseltu tätä ja kyllä siinä alkaa kuoppa pikkuhiljaa syntymään. Ja yllättävän tehokas se on, ei voi sanoa muuta. Meillä laskeskeltiin, että tuossa on nyt nostoa semmonen 1,2 metriä tästä tuonne rännille, 1,4 metriä. Ja niin kuin näkyy, niin kyllä se haukkaa. Nyt siinä vaan se, että tuolla montusta meinaa tuo vesi loppua, mikä toisaalta on hyvä juttu. Mutta tuossa meillä ei ole nyt sitä niin sanottua kuivanmaan kärkeä, ei ole vielä paikallaan. Et jos sen lisäisi tuohon, niin se voisi huomattavasti tehostaa tuota. Lisätään se seuraavaksi jossakin kohtaa. Ja pommitetaan nyt tätä monttua niin syväksi kun me saadaan. Ja katsotaan, että kuinka hyvin tää lopulta pelaa. Ja nyt näyttää siltä, että ränniin kuitenkin tavara menee, niin kuin ehkä kuuluukin, tuolla rapisee mukavasti putkessa. Ja joo. Meillä on vähän väärikoinen harraava. Mä ostin tuommoisen Fiskarsin. Me menisin, että sillä sais noita kiviä otettua pois, mutta tuo on liian iso hampainen. Semmoset kivet, jotka tukkii tuon imuroppaimen, niin ne menee tuohon hampaista väliin. Niin mä haetaan tuolta puutarhan harraava jossakin kohtaa. Käytetään sitä ja se on luultavasti paljon paremmalla hammaskoolla. Joo, jatketaanpa harjoituksia. No niin, ensimmäinen tommonen ajo tehty tuolla imurooppaimella. Tuommoinen kuoppa me saatiin aikaan. Aika yllättävän hyvin. Ränniä ei ole vielä katsottu, mutta jätetään se nyt tuonne montun pohjalle. Joo, ja sitten kun katsotaan tuonne ränniin, siellä tuskin mitään on, mutta ei sitä tiedä. Voi ollakin jotain. Ja toistaiseksi vaikuttaa siltä, että aika hyvin pelaa. Herkästi menee tukkoon, joutuu noita pikkukiviä kynsimään, mahdoton koko ajan pois siitä. Ja kyllä tuo monttu niin kuin näkyy, siellä on Heikki mittatikkuna nyt tuolla pohjalla. Niin onhan se syvä. Toki tää on niin viime vuonna kaivettu montun pohjaa nyt imuröijä. Katsotaan, että kuinka se onnistuu. Käypä kurkkaa tuonne ränniin, jos siellä näkyy joku kilon kimpale vaikka. Se on aika epätodellista, oli sen verran laihat kullat viime vuonnakin tuossa. Jaha, tää on matto noussut tolleen pompulle, ei oo kauhean hyvä. Mutta pointti on se, että täällä näkyy on hiekkaa kuitenkin tullut ja tuossa näkyy tuo perämaa mitä on tullut. Kyllä se kuljettaa tämän näköistä tavaraa ainakin.
tuntuu aika vähältä, mutta siitä on toisaalta poistettu kiveä aika paljon. Vaikea sanoa mitä tuosta nyt olisi mieltä vielä. Vähän kun hiotaan taktiikkaa ja saadaan naruilla semmonen kantojuttu siihen. Sitten se varmaan pelaa ehkä vähän paremmin. En tiedä vaivautuuko edes rapsuttelemaan noita, siellä tuskin ihmeitä on, kun ei näy yhtään yhtään oikein mitään, plus tää on noussut hirveä pompulle tää matto tässä. Joo. Koitetaan päästä pohjakallioon. Nyt me tehdään semmonen juttu, että me ei varsinaisesti kaiveta miten me selitän sen, että me ei kaita kovin laajalti monttua, vaan nyt koitetaan nopeasti kairata suoraan alaspäin. Koitetaan tavoittaa pohjakallio, se ei pitäisi olla kovin kaukana. Monttu on tietenkin täyttynyt veellä. Ja tuolla niin Heikki vähän siivoilee perämaita, lapioi eiliseltä pois. Saadaan uutta tilalle. Mutta tosiaan lähdetään kairamaan tuosta suoraan lapioavusteisesti alaspäin, eli imuroidaan ja sitten lapiolla autetaan, nakellaan paskamaita pois, kun siinä ei kuitenkaan tuossa tunnu olevan kauheasti, että aletaan sitten vasta stressaamaan, kun alkaa löytymään jotakin. Joo. No niin, me tässä imuruoppaillaan menemään ja tältä tää tosiaan sitten näyttää lähietäisyydeltä tää homma, että nyt ollaan noin 1,7 metriä apautun nostoa nyt tonne rännille. Ja vielä ainakin menee tavara. Vaivalloisesti se ehkä tuntuu jo pikkusen menevän, mutta kyllä se menee kun maltaa kynsiä. Ennen kaikkea tuolla tulee vettä niin paljon tuolta. Tuolla näkyy takana tuo kivi, niin oikein pulppua sieltä kunnolla, niin tässä olisi ihan mahdoton pelkää lapiolla. Ei mitään toivoa. Mutta mennäpä käymään tuolla rännillä ylhäällä, katsotaan, että tuleeko sieltä mitään hiekkoja ylös. Eikä tää tuolla näkyy mies montun pohjalla. Tästä tulee ränniin tavaraa. Työntäpä käsi tänne, miten se tuntuu. Kyllä pikkukiviä tuntuu. Joo, tulee sieltä. Tavaraa tulee. Et sinänsä näyttäisi pelaavan kohtuu hyvin kuitenkin, että pohjakalliota tavoitellaan nyt ja en tiedä kuinka syvällä mahtaa olla. Me aletaan olla niin syvällä mitä viime kesänä oltiin. Ja tuo V-pulppoiminen tuolta pohjasta antaisi sen ymmärtää, että ei se kovin kaukana voi olla, mutta voi sinne silti olla vielä matkaa. Pahimmassa tapauksessa puolikin metriä. Mä luulen, että meillä loppuu tossa aika pian loppuu teho tuosta vehkeestä, ei se enää jaksa työntää. Nyt ollaan tuossa kaiveskeltu ja tai saavuttaa tuon härvelin maksimisyvyys. Ei enää tuu hiekka tuosta läpi. Todetaan, että tämä monttu vei taas jälleen kerran tänäkin vuonna meistä voiton. Toki me pystytään tuolleen kaivaa. Pidetään montun kuivana, mutta se on bensan haaskautta kyllä. Siihen montun kuivana pitämiseen on muitakin keinoja. Itse asiassa kuulostaa siltä, että bensa loppuu pumpusta justiin. Tai sitten ei. Mutta niin, jos seison tuolla montun pohjalla, me on 176 muistaakseni.
Ja laitan saappaat sen imukerien tasolle, niin me voin katsoa suoraan rännin nokkaa ja pikkusen ylös. Se on noin 180 nostoa nyt. Niin sen se just jaksaa veen painaa ja vähän hiekkaakin, mutta kyllä nihkeästi. Niin me tehdään nyt sillä lailla, että me luovutetaan tämän montun osalta. Ja kannetaan remut tuonne alamontulle. Ja rakennetaan sinne systeemi. Tää koko homma, koska siellä on paljon matalemmalla pohjakalliolla, niin todennäköisesti päästään siellä paremmin kiinni siihen. No kyllä se loppuu se bensa. Se loppuu bensa. Niin se kuulostaa, joo. Joo, se on pumppukin sitä mieltä, että nyt riitti. Joo, se loppui siihen. Joo, täällä ollaan 2012 monttu. Tässä näin. Tuolta Megamontulta nyt tuo rampeita pikkuhiljaa tänne päin ja koitetaan sitten lähteä tuosta noin ruopimaan. Aukastaa vähän tuota puolta noin ja heitellään kivet tänne vesimonttuun. Tuota vesimonttua, niin sillä ei enää mitään kallia noista puhtaaksi. Laitetaan imuropat tuota. Nyt se kysymys, mitä me tässä pohdittiin, että kun mä tein paarmea, kato. Oh, siellä on. Joo. Niin. Pohdittiin sitä, että miten me saadaan rännikkoa. Tuolla menee oja ja sinnehän ei saa soraa laskea. Ja meillä on oikeastaan ainoa optio on tämä. Pitää vähän räävätä puut pois, tai tuota ridukkoon, niin ei tule mitään puuta, pajua. Ja yksi optio olisi sitten pitkään, jos tästä alkaa homma toimimaan, niin tuolla näkyy tuo varsinainen kaare ja menee noin. Tuolta takkaa tuossa tulee takaisin. Ja tämä sivujuonne tässä, niitä padottaisi tuo molemmista päistä, niin siihen voisi täyttää soralla, kun se on vanhojen miesten joku kaivanto. Niin luulisin, että metsähallituksellakaan ei siihen valittamista ole tai kellään tukesilla, kun se on periaatteessa maisemointia. Saadaan peitettyä pois se vanhojen ukkojen kaivanto siitä takaisin. Ja sitten jos tämä homma tästä toimii, niin sitten lähdetään pommittaa tuonne päin se minkä kerkeää. Ja nyt meillä on seuraava homma, niin ruvetaan tämä kanava pitää kans aukoa tässä. Se on vuosikymmeniä aikana, no tasan 12 vuoden aikana jo aika hyvin sakkautunut umpeen. Täytyy kyllä sanoa, että on se aika jotenkin nostalginen fiilis tulla takaisin tänne 2010, 11 ja 12 montulle. Tuntuu oudolta olla taas täällä, mutta toisaalta on mukava nyt kun silloin oli niin kova taistelun takana se loppukumpulla, mutta nyt kun on imuruoppaa, niin voi olla ihan toisenlainen peli. Joo, tähän on nyt tullut viritetty ränni ja tuosta se olisi sitä tarkoitus ruveta tykittämään. Tietenkin me pitää aukasta, että siihen menee pari päivää vielä ennen kuin päästään rännittämään. Vielä niin käy vaskaamassa se ämpäri tuolta edellisestä montusta, jos siinä jotakin olisi, niin näkee sitten, että oliko, että päästiinkö me yhtään kultamaihin kiinni. Tässä on niin meidän tulos tuolta noin, mitähän olisi 3 tuntia rännitelty tai imuroopattu, niin kyllä sitä jotakin, kyllä se niin selvästi kultaa jaksaa nostaa, mutta maa on edelleen tosi paskaa. Ei se on semmoinen fakta, johon ei mikään maailman hienoinkaan imurooppain auta kyllä. Tuossa on saalista. Muistakaa tilata kanavaa ja painaa niitä peukkuja ylös alas, miten haluatte katsella.